Moi! Tervetuloa 5x5 Custom Shoppiin. Olisiko siistiä, jos olisi semmonen laite, mikä pystyisi fiksaa itse itsensä? Mulla pörisee yks sellainen tossa takana. Käydään vähän yytsaa. Tän kampeen nimi on Tasohiomakone. Tässä on käynyt vissiin semmonen juttu, että on mällätty aika rutkasti. Tossa näkyy aika kova vekki. Ja mä vähän luulen, että on saanut tillikkaa tää pöytä silleen, että tää osa, missä ei näy vielä hioman jälkeen. Se oli muutama milli kymmenyksen alho. Mut koska tää on Tasohiomakone, niin me hiotaan se pöytä siin itellään suoraksi. Mun mielestä ihan törkeä siisti. Kiitti kun katsoit.